Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Meillä alkoi tänään tulikiven seuranta ja toi seurannan aloitusraportti löytyy Inderes.fi:stä ja myöskin laitan tähän kuvaukseen sen linkin. Käydään seuraavaksi tulikiveen sijoituskohteena läpi yhdessä analyytikko Thomas Westerholmin kanssa. No Thomas, lähdetään hei siitä liikkeelle, että mitäs tulikivi oikein tekee? Joo, tulikivihan on perhetaustainen yhtiö, joka on johtava varaavien tulisijojen valmistaja. Ja tästä herää tietenkin heti kysymys, että mikä on varaava tulisija, niin se on siis tulisija, joka kun siinä poltetaan puuta tai pellettiä, niin se kivimassa niin kuin imee sitä lämpöä itseensä. Ja se lämpenee pikkuhiljaa ja siitä tulee sammuttua, niin tämä niin kuin säteilee lämpöä edelleen pitkään huoneeseen. Eli toisin sanoen se lämmittää vielä pitkään tulen sammuttua sitä kyseistä huonetta, missä se on. Ja nämä tulisijat on siis tulikiven syömähammas, tuo yhteensä 80% yhtiön liikevaihdosta. Ja sen lisäksi yhtiöllä on myös kaksi muuta tuoteryhmää. Ja toinen näistä on sauna ja toinen on sitten sisustuskivi. Ja yhtiön liiketoiminta on vähän niin kuin rakennettu omien vuolukivivarantojen ympärille. Ja nämä tuoteryhmät on aika sopivia vuolukiveä ja sen ominaisuuksia ajatellen. Et esimerkiksi kun tämä vuolukivi varaa itsensä lämpöä niin hyvin, niin se tekee siitä hyvän materiaalin tulisijoihin, mutta samaan aikaan niin se ei märkänäkään ole liukasta, mikä tekee siitä oikein sopivan esimerkiksi saunatiloihin tai kylpyhuonetiloihin. Ja tällainen tämä pähkinäkuoressa on tämä yhtiö. No käytkö vähän vielä tarkemmin läpi noita muita tuoteryhmiä tosiaan, että millaiset osuudet sillä on tosiaan vaikka esimerkiksi liikevaihdosta näillä muilla tuoteryhmillä ja millaisia vaikutuksia yhtiön toiminnassa niillä on? Joo, tai jos palataan niin näihin tuoteryhmiin ja käydään niitä ylätason läpi, niin nämä tulisijat tosiaan on se suurin ja se on myös tulikivillä se kannattavin liiketoiminta-alue. Ja sitten on myös levittäynyt muualle ja esimerkiksi tämä saunatuoteryhmä meidän arviomme mukaan se on noin 10% yhtiön liikevaihdosta. Yhtiöhän ei erikseen jaottele näitä tuoteryhmäkohtaisia kannattavuuksia, mutta meidän arvion mukaan niin se saunatuoteryhmä on kuitenkin melko kannattava, että lähes yhtä kannattava kuin nämä tulisijat. Ja kolmantena tuoteryhmänä on sitten tämä sisustuskivi, ja sekin tuo arviomme mukaan noin 10% liikevaihdosta. Ja näistä niin nähdään, että toi sisustuskivi on se kaikista matalakatteisin. Et siinä on melko hyvät synergiat noiden muiden liiketoimintojen kanssa, mutta just koska siellä ostajat tilaa tyypillisesti siellä toimitetaan suurempia niin kuin määriä sitä kiveä, niin sen takia se kateprofiili on tuossa liiketoiminnassa melko ohut. No nämä omat kivivarannot on tärkeä osa yhtiön liiketoimintaa, niin tosiaan mitä hyötyä niistä sitten on yhtiölle? Joo, tosiaan. No tulikivihan itse louhii useassa eri sijainnissa tätä vuolukiveä. Ja se mahdollistaa kustannustehokkaan oman raaka-aineen yhtiön tuotantoon. Ja meidän arvion mukaan, niin jos vuolukiveä ostettaisiin muualta, niin se ei olisi taloudellisesti kannattavaa. Et kuitenkin se on sen rahtaaminen ja kuljettaminen on melko kallista ja sen vuoksi ei kannata erityisen pitkälle viedä sitä raaka-ainetta. Mutta samaan aikaan, niin kun sitä itse louhitaan, niin sä hallitset sun omaa logistiikkaketjua paremmin, kun pääraaka-aine tulee niin sanotusti omalta takapihalta ja tiedetään, mistä oloista se tulee. Ja samaan aikaan niin sehän lieventää myös riskejä, mitä globaali logistiikkaketju voi aiheuttaa ja näin, mutta samaan aikaan niin sillä on myös tiettyjä vaikutuksia sitten tulikiven lukuihin. Et jos pohditaan, niin tämän seurauksena niin yhtiön materiaalikustannukset ei ole niin suuri, vaan sen sijaan se nostaa niiden henkilöstökuluja, koska siellä on sitten henkilöstöä töissä tekemässä tai louhimassa tätä raaka-ainetta sulle. Ja aika lailla noin, mutta samaan aikaan, niin just kun tätä vuolukiveä käytetään, niin onhan se tyylikäs materiaali, mutta samaan aikaan niin toimii myös erottavana tekijänä näiden omien ominaisuuksiensa vuoksi. Ja jos sijoittajat miettii saunaa, niin tyypillisestihän
voisin kuvitella, että suomalaisella sijoittajalla tulee harvia mieleen. Ja esimerkiksi tässä saunatuoteryhmässä niin nämä kiukaat, mitä tulikivi valmistaa, on tyypillisesti verhoiltu vuolukivellä. Se ulkonäkö toimii melko hyvänä erottavana tekijänä. Voin kuvitella, että jotkut asiakkaat on siitä todella valmiita maksaa, mut samaan aikaan, niin, koska tämä tuotantoprosessi on niin erilainen, niin tulikivellä ei nähdä esimerkiksi tässä tuoteryhmässä sitten hintakilpailukykyä jonkun todella tehokkaan valmistajan kanssa, kuten vaikka Harvia. No, yhtiö tosiaan perusti tällaisen Nordic Talk tämmöisen projektin tosiaan talkkiesiintymän hyödyntämiseksi. Niin voiko se vähän tarkemmin vielä kertoa, että mistä tässä projektissa oikein kyse? Joo, tässä mennään joitain vuosia taaksepäin ja silloin huomattiin Suomussalmella, että no, talkki tyypillisesti ilmenee jonkun toisen mineraalin kanssa, esimerkiksi vuolukiven just. Ja siellä huomattiin, että hei, Euroopan mittakaavassa siellä oli ihan merkittävä talkkivaranto. Ja sitä on sitten lähdetty tutkimaan syvällisemmin. Ja no, just nyt todennettu mineraalivarantoarvio siellä on se 13,2 miljoonaa tonnia. Ja yhtiön arvion mukaan sitä voisi todentaa jopa niin kuin yli 30 miljoonaan tonniin, mikä on Euroopan mittakaavassa ihan merkittävä esiintymä. No, tulikivellähän ei itsellä ole resursseja lähteä viemään tätä projektia tuotantoon asti. Että tämmöiset louhintahankkeet, niin ne on tosi pääomaintensiivisiä projekteja. Ja no, tulikivellä ei ole niin kuin resursseja ja ei siinä välttämättä ole semmoista taloudellista insentiiviäkään muovautua niin kuin kaivosalan yhtiöksi tai talkin tuottajaksi. Niin siinä nähdään, että ehdottomasti niin, että tätä vietäisiin eteenpäin, siihen pitäisi saada joku toinen yhteistyökumppani sitten rahoittamaan tai ostamaan koko projektin pois. Just nyt tulikivi vie sitä itse eteenpäin, niin kuin vähentääkseen sitä riskiprofiiliä, mikä tähän liittyy. Siellä toteutetaan just nyt YVA-menettelyä ympäristöasioihin liittyen, ja sitten tehdään vielä toteutettavuusselvitys siihen liittyen. Ja kaikki nämä askeleet, kun niitä viedään eteenpäin, se, niin kuin se nostaa näkökulmasta, vähentää sitä riskiprofiilia. Ja no, toihan on merkittävä toi löydös tai toi varanto, mikä siellä on. Se on erillinen yhtiön ydinliiketoiminnasta, minkä seurauksena sitä pitää lähestyä niin kuin erillisenä komponenttina arvon määrityksessä. Ja jos sitä potentiaalista ostajaa mietitään siellä, niin me nähdään, että ne voisi niin kuin kolmeen kategoriaan luokitella. Et ensimmäinen olisi sitten jo niin kuin kaivosalalla talkkiin tuottava yhtiö. Ja nähdään, että tämä ostaja luultavasti olisi kykenevä maksamaan siitä kaikista eniten, koska heillä olisi jo asiakkuudet, olisi jo mahdollisesti valmiita tuoteryhmiä sen talkin ympärillä, olisi sitä tarvittua osaamista. Ja heidän näkökulmasta niin samaan aikaan, niin jos tuon ostaisi, niin sillä voisi mahdollisesti pitää uuden tulokkaan pois tältä markkinalta. Mutta toinen voisi sitten olla joku kaivosalan yhtiö, joka haluaisi laajentaa tuotantoa myös talkkiin. Siinäkin voisi olla tiettyjä asiakkuuksia jo valmiiksi, jonne sitten sitä lopputuotetta myytäisiin. Ja kolmas voisi sitten olla pääomasijoittaja, joka no, on valmis lähtemään tuohon projektiin, viemään sen eteenpäin, ja tämä sitten todennäköisesti myy sen sit myöhemmässä vaiheessa eteenpäin. Mutta jos noita kolmea ostajatyyppiä mietitään, niin ehdottomasti se ensimmäinen olisi se, joka nähdään, että olisi kykenevä maksamaan siitä kaikista eniten. Sitten toi toinen ja kolmas tai vähiten maksuhalukas potentiaalinen asiakas siellä meidän arvion mukaan olisi sitten se pääomasijoittaja. Mut siinä ton arvomääritys on hieman haastava, koska tosiaan kauneus on katsojan silmissä ja etenkin niin kuin tällaisessa projektissa. Jos historiallisesti mietitään, niin tulikivi tosiaan kamppaili pitkään tällaisessa kutistuvassa markkinassa ja aika velkaisen taseen kanssa, niin tosiaan pari vuotta sitten kuitenkin alkoi näkyä vähän tällaisia elpymisen merkkejä. Joo. Niin mitä siinä oikein sitten tapahtui? Kyllä, toi markkinahan oli pitkään kutistuva ja oikeastaan niin kuin ollut haastava sieltä no, finanssikriisin ajoista lähtien. Ja siinä oli hieman huonoa tuoria, että yhtiöhän teki historiansa suurimman yritysjärjestelyn siinä juuri ennen tätä, ja
siitä maksettiin iso osa velkarahalla. Et sitä kautta se tase päätyi aika velkaiseksi, tosi vivutetuksi, ja sitten no, kysyntä tippui nopeasti, tulos painui tappiolliseksi, ja oltiin nopeasti melko haastavassa tilanteessa. No, sitten Tulikivi on saanut omaa organisaatiotaan ja tuotantoa tehostettua, operaatioita asteittain niin kuin kannattavammaksi ja no, sanotaan kilpailukykyisemmäksi. Mutta tosiaan haasteena on ollut se, että kun se markkina on vaan pienentynyt ja tämäkin toimiala on semmoinen, että vaatii melko suuria volyymeja, jotta liiketoimintaa voi tehdä kannattavasti, osittain just tämän korkean niin kuin kiinteän kulurakenteen vuoksi. Mutta joo, 2019 alettiin näkemään joitain merkkejä elpymisestä. Se oli Tulikivellä rohkaiseva vuosi. 2020 sitten huomattavasti vahvempi. Sama jatkui vuonna 2021 ja tältä vuodelta odotetaan sitten ihan ennätysvahvaa tulosta taas yhtiöltä. Ja osittain tässä on taustalla no, koronasta seurannut kotoilutrendi. Yhtiöhän saa jokaisessa tuoteryhmässä periaatteessa tukea sekä saneerausrakentamisesta että uudisrakentamisesta näissä no, pientalomarkkinalla. Ja no, tämmöiset tekijät on sitten auttanut tuota, ja kun yhtiö on saanut tiettyä myötätuulta markkinalta, niin haastava nähdä, että mille tasolle se tuloskunto asettuu myötätullen hellittäessä. No nyt jos tosiaan tämä laskutrendi saadaan kääntymään, niin minkälaisia tavoitteita yhtiöllä on just kasvun suhteen ja just esimerkiksi tuon kulurakenteen suhteen? Joo. Yhtiöhän Q4 tilinpäätöstiedotteensa yhteydessä julkisti uudet taloudelliset tavoitteet. Et nyt tavoitellaan yli 5% vuotuista liikevaihdon kasvua ja yli 12% liikevoittomarginaalia vuoden 2025 loppuun mennessä. Ja samalla tavoiteomavaraisuusasteen suhteen on yli 30%. Mutta just noista pitkistä haasteista johtuen ja tuon markkinan supistumisesta johtuen, niin ollaan vielä hieman skeptisiä tuon kasvutavoitteen suhteen. Et tosiaan, jos yhtiö pääsee 5% vuotuiseen kasvuun tästä niin kuin ennätysvahvasta tuloksesta eteenpäin, niin onhan se ehdottomasti tosi vahva suoritus. Ja tässä sijoitustarinassa, just koska sitä kiinteätä kulumassa on niin paljon, niin kasvava liikevaihto skaalautuu tosi nätisti sinne tuloslaskemaan alemmille riveille. Ja sen takia kasvu ja myyntivolyymit on ihan kriittisessä roolissa tässä sijoitustarinassa. Et aika lailla se, mille tasolle toi kannattavuus asettuu, niin no, se on kasvun määrittelemä. Ja sen takia haastava sanoa, että miten tämä tästä kehittyy. Sen omavaraisuusasteen kohdalla nähdään, että yhtiö tuskin vielä parin vuoteen maksaa osinkoa, vaan satsaa oman taseensa vahvistamiseksi. Et koetaan kuitenkin, vaikka omavaraisuusaste oli melkein siellä no, 2025 tavoitteen alarajalla, niin koetaan, että edelleen se tase on vivutettu yhtiön oman mukavuusalueen ulkopuolelle. No sitten jos mietitään vielä vähän tarkemmin tuota markkinaa, millä tosiaan Tulikivi operoi, niin minkälainen tuo markkina oikein on ja millainen esimerkiksi kilpailutilanne siellä on ja vaikka miten Tulikivi sinne asemoituu tuohon markkinatilanteeseen? Joo. Toi markkinahan on jokaisessa kolmessa tuoteryhmässä hieman erilainen. Jos mietitään sitä tulisia markkinaa, niin tämän ruotsalaisen kilpailijan Niben arvion mukaan niin Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa tämä olisi semmoinen 3 miljardin euron markkina. Et sinänsä markkina ei niin kuin kokonsa puolesta aiheuta Tulikivellä mitään niin kuin rajoitteita kasvulle. Et pikemminkin se jää sitten siitä omasta suorittamisesta kiinni, että kuinka hyvin pystytään ottamaan markkinaosuuksia. No, Tulikiven kohdalla yli puolet liikevaihdosta tulee viennistä, mutta kuitenkin onhan kotimarkkina ehdottomasti tosi keskeinen Tulikivelle. Ja täällä kilpailu on tosi tiukkaa tuolla tulisijoissa. Et Tulikivi on arviomme mukaan markkinajohtaja täällä, mutta on paljon pienempiä toimijoita. Hinnat on
poljettu aika niin kuin alhaiselle tasolle, ja moni toimija on pitkään tehnyt tappiota täällä. Et selkeästi tämä kotimaan markkina, niin siinä ei ole niin terveitä piirteitä. Et useampi toimija pitkään tehnyt niin kuin tai niin kuin heikompaa pääoman tuottoa kuin mikä niiden pääoman tuottovaade on, mikä ei niin kuin pitkässä juoksussa ole vaan kestävä taso. Mutta samaan aikaan niin tulikivellä sitten nämä Keski-Euroopan markkinat on huomattavasti kannattavampia. Ja siellä nähdään, että jos tulikivi onnistuu näillä markkinoilla kasvattamaan vientiään, niin sitten se kannattavuuskin nousee siinä samalla. Ja tosiaan siellä on varaa ottaa sitä markkinaa edelleen. Mutta tällä markkinalla ei hirveästi ole mitään suoria pelureita. Ainoa on toki sitten se Niibe, joka on niinku ihan selvästi suurin toimija tulisia markkinalla. Ja tälläkin yhtiöllä on 3 eri segmenttiä, niin aika pienen osan se kuitenkin muodostaa sitä koko kokonaisuudesta. Mutta tulisijoissakin niin kuluttajilla on aika erilaiset mieltymykset. Et tulikivellä on 4 erilaista tulisia mallistoa, mutta sitten jos katsotaan Niibeä, niin heillä on jopa 13 eri brändiä, joilla näitä tulisijoja tarjotaan. Niin tosiaan kuluttajan ostohalukkuus ja mieltymykset saattaa näissä poiketa tosi paljon markkinakohtaisesti. Mutta sitten jos mietitään sitä saunatuoteryhmää, niin siinähän kasvu on viime vuosina ollut todella hurjaa. Et selkeästi globaalisti nähdään tämmöistä saunabuumia ja tietoisuus saunan terveyshyödyistä ja niin kun siitä, mitä miellyttävää se on, niin on leviämässä niin kun ihmisten tietoisuuteen. Ja no, tässä tulikivi ei myy tuotteita ihan niin laajasti kuin tulisijoissa. Et tulisijoissahan niitä myydään myös jonnekin Euroopan ulkopuolelle, kuten Pohjois-Amerikkaan. Mutta saunatuoteryhmässä nämä päämarkkinat on hieman täällä lähempänä. No, sekin on fragmentoitunut markkina, joka konsolidoituu kovaa vauhtia. Ja kooltaan globaali sauna- ja spa-markkina on, sekin on noin 3 miljardin euron luokkaa. Mutta me ei nähdä ihan sitä kokonaisuutta kuitenkaan tulikivelle relevanttina, kun no, se sisältää myös paljon muutakin, kun tulikivi ei kuitenkaan niin kuin kokonaisia saunakokonaisuuksia tarjoa. Mutta sielläkin niin yhtiö on vielä niin pieni toimija, että ei se markkina kokonsa puolesta mitään esteitä aiheuta kasvulle. Ja tämä on tosi kiinnostava markkina yhtiölle kanssa, koska no, kysynnän puolesta on sitä myötätuulta täälläkin. Ja sitten jos mietitään sitä sisustuskivimarkkinaa, niin no, se on tosi paikallinen tulikivelle, niin tuotteita ei kannata viedä kauhean pitkälle, niissä on melko niin kuin alhaiset hinta vs. kuljetuskustannuksen. Tai tämä suhdeluku on vaan melko ohut ja sen takia ei ole kannattavaa viedä niitä erityisen pitkälle. Mutta tässä on muutama suurempi toimija täällä Suomella. Markkinan koko on hankala arvioida, koska se riippuu niin siitä, että miten se markkina määrittelee. Mutta joku 20 miljoonaa euroa vuositasolla voisi olla semmoinen realistinen markkinakoko tulikivelle tai tulikiven niin kuin relevantti markkina täällä kotimaassa. No miten voisit sä ajatella, että olisiko tällä alalla olla järkevää just toi alan niin kuin konsolidoituminen? Voisit sä ajatella, että se voisi olla järkevää ja miten ylipäätään, että onko täällä potentiaalisia yritysostokohteita ja mitä sitten tulikiven kohdalla? Voitaisiko se ajatella, että voisiko joku käydä sen ostamassa, vaikka kuitenkin kyseessä on perheyhtiö? Joo. Aika laaja kysymys. Monta kohtaa. Kyllä. Mä koitan pitää kaikki mielessä. Mutta jos alkuun mietitään sitä tulisia markkinaa, niin siellähän etenkin kotimaassa, niin kun kilpailu on niin kova, niin se suorastaan kaipaisi konsolidaatiota. Et nähtäisiin se ihan tervetulleena täällä. Toki niin kuin pelureita, joilla on rahkeet siihen, niitä ei hirveästi täällä ole. Et Nibehän on ollut aktiivinen yritysosto rintamalla. Se on semmoinen toimija, joka pystyisi siihen, mutta me ei oikein nähdä, että nämä muut toimijat lähtisivät hirveästi ostelemaan toisiaan. Ja kyllähän niin kuin muillakin markkinoilla, niin just koska markkina on vielä kuitenkin isossa kuvassa melko nuori,
on paljon pieniä toimijoita, niin kyllä konsolidaatiota voi nähdä siellä. Siellä sauna- ja spa-markkinallahan, no, kuten moni sijoittaja varmasti tietää, niin siellä nähdään paljon konsolidaatiota. Ja siellä on nämä tietyt yhtiöt, jotka on selvästi ottanut sitä konsolidoijan roolia. Mutta jos tulikiven kannalta mietitään sitä niin kuin alan konsolidaatiota, niin no, juuri nyt yhtiön tase on liian heikko siihen. Et ei nähdä, että nyt olisi mitenkään järkevää lähteä muita yhtiöitä ostamaan. No, yhtiön edelliset yritysostot, ne on ollut hieman epäonnisia. Sieltä historiasta ei ole näyttöjä niin kuin vahvoista, onnistuneista yritysjärjestelyistä, niin sen takia ei nähdä tätä nykyisillä näytöillä ainakaan arvonajurina tässä sijoitustarinassa. No sitten, mutta tosiaan sitten kun yhtiö saa tasettaan vahvemmaksi, niin onhan se mahdollisuus, mutta ehdottomasti niin kuin se, että nähtäisi se positiivisen arvon ajurina, niin se pitää ensiksi ansaita. Mutta siihen liittyen, että voisiko tulikive olla yritysostokohde, niin no, jollain Niibellähän olisi siihen luultavasti resurssit. En osaa sanoa, miten hyvin tulikivi istuisi heidän salkkuun. Ja samaan aikaan niin kyllä perheyhtiössä on hyvä pitää mielessä, että kun on vahva perheomistus siinä taustalla, niin he kuitenkin loppuviimeksi päättävät siitä, että no, menisikö tämmöinen kauppa ylipäätänsä läpi. Mutta jos vähän summaa, niin en itse oikein näe tulikiveä ostokohteena. Että ehkä ennemminkin parin vuoden päästä, jos yhtiö saa tasettaa vielä vahvempaan kuntoon, niin voisin pikemminkin nähdä sen niin kuin konsolidoijan roolissa sitten. No jos sitten vähän vielä mietitään yhtiön kasvunäkymiä, niin minkälaiset ne on sun mielestä tässä markkinassa? Ja jos mietitään vaikka silleen lähivuosia nyt ensiksi ja sitten ehkä vähän niin kuin pidemmällä aikavälillä. Joo. Onhan se markkinan myötätuuli ehdottomasti ollut tosi vahva viime vuosina. Ja me odotetaan nyt tältä vuodelta ihan ennätysvahvaa tulosta, mutta että liikevaihto siitä sitten hieman notkahtaisi, kun kuitenkin kiinnostus pientaloasumista kohtaan ja kotolotrendi on tuonut omaa boostiaan tähän. Mutta samaan aikaan, niin no, nyt Venäjän hyökättyä Ukrainaan, kun energiahinnat on noussut paljon, niin se on yksi ajuri kans kysynnälle tulisijoista. Et kuitenkin se, että kuluttajatkin pyrkivät olemaan energiaomavaraisempia, niin voi osoittautua ihan tuntuvaksi niin kuin ajuriksi jossain etenkin Keski-Euroopan markkinoille yhtiölle. Ja se olisi sitten tosi tervetullutta, mutta tosiaan näkyvyys tähän on vielä tässä vaiheessa tosi heikko. Et saa nähdä, kunhan yhtiöltä vähän tulee tämän vuoden tuloksia, että no, mikä tämä vaikutus on ollut. Et ylipäätänsä niin tulikivellähän on myös liiketoimintaa Venäjällä. Viime vuonna se toi noin 10% liikevaihdosta, niin me odotetaan, että tämä tippuu nyt tuon tilanteen vuoksi pois. Joten sieltä tulee kuitenkin rakenteellisesti vähän vastatuulta tämän seurauksena, mutta jos yhtiö saisi sen paikattua myynnillä Keski-Eurooppa, niin se olisi meidän arvion mukaan heille oikein tervetullutta, koska sillä markkinalla yhtiöllä on enemmän hinnoitteluvoimaa ja se liiketoiminta on niin kuin kannattavampaa. Mutta tosiaan meidän ennusteissa on aika selkeä ero yhtiön omiin taloudellisiin tavoitteisiin. Et vielä tässä vaiheessa halutaan yhtiöltä lisää näyttöä, halutaan nähdä, miten tämä kysyntäkuva markkinalla kehittyy. Et saunatuoteryhmässä uskotaan, että niinku on edelleen hyvät kasvunäkymät, mut tulisijoissa se on haastavampi sanoa, että miten tuo markkinan koko käyttäytyy lähivuosina. No tästä onkin hyvä hypätä sitten riskeihin, niin mitä sä näet esimerkiksi, kun yhtiöllä on kuitenkin niin, sitten taas toi tase on velkainen ja sitten taas ala on syklinen, niin mitä sä näet että sen yhtiön kohdalta ja onko jotain muita, esimerkiksi jotain merkittäviä riskejä? Jos aloitetaan sitten taseen velkaisuudesta, niin tulikivellä kuitenkin loppuviimeksi on aika hyvä kassakonversio. Et vaikka yhtiö pitkään teki tappiota, niin usein kuitenkin rahavirta oli positiivinen, eli koska investointitaso oli kuitenkin poistoja pienempi, niin sieltä aika hyvin tuli rahaa läpi kuitenkin, mutta toki negatiivinen tulos syö sun omaa pääomaa joka tapauksessa.
Mutta tämä niin kuin mahdollisti velkojen lyhentämisen, vaikka liikevoitto olikin tappiolla. Mutta jos niitä riskejä lähdetään taklaamaan, niin no, monen yhtiön kohdalla mietityttää nyt, just nyt kustannusinflaatio ja inflaatio raaka-ainehinnoissa. Ja tästähän tulikivi on jossain määrin suojassa sen myötä, kun niillä on tämä oma raaka-aine, mitä louhitaan sieltä omalta takapihalta niin sanotusti, niin sen vaikutuksia tämä lieventää. Ei yhtiö tietenkään immuuni ole sille. Ja kohonneet logistiikkakustannukset vaikuttaa heidänkin kannattavuuteen. Mutta riskejä ajatellessa, niin onhan yksi riskitekijä esimerkiksi se, että miten puun regulaatio kehittyy puun polton ympärillä. Et joillain markkinoilla on nähty, niin kuin, no on mahdollista, että tulee niin kuin puun polttoa lannistavaa regulaatiota, mutta samaan aikaan niin regulaatio on myös ajuri tälle tulisijakannan uusiutumiselle. Et on nyt tänä vuonna astu voimaan ihan Euroopan laajuinen asetus, joka niin kuin rajoittaa vanhojen tulisijojen myyntiä ja niin kuin painostaa uusimaan tätä tulisijakantaa. Ja tulikiven kaltaiselle toimijalle niin kuitenkin nähdään tämä regulaatiokysymys positiivisena siinä mielessä, että no, heillä on hyvät resurssit tuotekehitykseen, etenkin pienempiin kilpailijoihin nähden, joten he voivat olla tästä hyötyviä, että näiden tuotteiden vaatimukset nousevat. Ja ehkä se on yksi tekijä, joka sitten myös tervehdyttää tätä markkinaa. Mutta muita riskejä, no toki se tase ei kestä mitään merkittäviä negatiivisia shokkeja. Et se on ihan selkeä. Miten tämä kotoilutrendi, miten tämä viime vuosina nähty hyvä kysyntä, miten se kehittyy. Tällaisia riskejä tähän osakkeeseen liittyy. No mitäs me sitten katsotaan tuota osakkeen arvostusta, että miten sitä ollaan tosiaan tarkasteltu ja miltä se oikein nyt tällä hetkellä sitten näyttää? Joo, siihen on monta tapaa lähestyä sitä. Muun muassa taklattiin tuossa raportissa ihan arvostuskertoimien kautta. Tehtiin osien summalaskelma niin, että voidaan arvottaa sekä se ydinliiketoiminta että se talkkihanke. Ja sitten myös vertailuryhmän kautta ollaan katsottu. Niin itse asiassa tämän vuoden tuloksella, meidän nykyisellä ennusteella, sen nykyarvostuksen, no periaatteessa sen vois vielä perustella. Mutta koska me odotetaan, että tämä kannattavuus ja liikevaihto hieman notkahtaa tästä, kuitenkin puhutaan ihan ennätysvahvasta vuodesta tänä vuonna, mitä me ennustetaan, niin se kuitenkin sen vuoksi tämä tulospohjainen arvostus ei ole mielestäni riittävän houkutteleva. Ja jos jotain price to bookiakin katsoo, niin kyllä nykykurssilla hinnoitellaan todella kovaa niin kuin normalisoitua oman pääoman tuottoa. Ja yhtiöltä, joka niinkin pitkään on tehnyt tappiollista tulosta, niin on todella hankala sanoa, että miten kannattava se, tai miten hyvää oman pääoman tuottoa yhtiö tosiaan pystyy pidemmällä aikavälillä tai normalisoidulla tasolla tekemään. Kuitenkin viime vuodet on ehdottomasti antanut rohkaisevia kuvia, mutta samaan aikaan niin nähdään, että se on hieman vaarallista olettaa, että se nyt vaan säilyisi tällä tasolla sit myötätuulen hellittäessä. Mutta sitten jos mietitään meidän osien summalaskelmaa, niin päästiin siihen, että ydinliiketoiminnan arvo olisi noin 40 senttiä osakkeelta. Sille talkkiprojektille saatiin noin 4 senttiä osakkeelta arvo, yhteensä se 44 senttiä. Eli sekin jäi nykyisestä markkina-arvosta. Mutta siinäkin on hyvä huomioida, että tällaisessa keississä, jossa näkyvyys tulevaan on heikko, niin oletukset ohjaa todella paljon sitä lopputulemaa. Ja etenkin siihen talkkihankkeeseen, niin sen arvon määritykseen liittyy todella paljon epävarmoja oletuksia. Ja no, suositellaan siinäkin sijoittajille niin kuin kokeilemaan omia oletuksia siinä, jos ovat jostakin eri mieltä. Ja jos viimeisenä katsotaan vertailuryhmään nähden, niin
Tulikivi on tämän vuoden tulospohjaisella arvostuksella aika lailla linjassa heidän kanssaan. Ensi vuoden ennusteella se kääntyy jo preemion puolelle. Ja koska moni näistä toimijoista, niillä on pidemmät näytöt kannattavasta liiketoiminnasta ja kasvusta. Nämä yhtiöt on tyypillisesti Tulikiveä kanssa isompia, alhaisemman riskiprofiilin omaavia, niin tästä johtuen nähdään, että Tulikivi tulisi kuitenkin hinnoitella niin kuin alennuksella näihin nähden. Ja vielä tässä vaiheessa niin tuo nykyinen arvostustaso koetaan, että se vaatisi yhtiöltä lisää näyttöjä tästä tuloskäänteen ja parantuneen tuloskunnon pysyvyydestä ja jatkuvuudesta. Ja vähennät tasolla tosiaan lähdettiin sitten liikkeelle. Mitä kannattaisi ehkä sijoittajien tässä kohtaa huomioida? No ehdottomasti se niin kuin korkea epävarmuus, mikä tähänkin yhtiöön liittyy. Et just koska meillä on niin vähän, no koska viime vuodet on ollut niin haastavia ja nyt ollaan saatu todella vahvoja vuosia, jossa on saatu merkittävää niin kuin myötätulta kuitenkin, niin sen takia arviointi siitä, että mille tasolle tämä kannattavuus asettuu, on haastavaa. Se on hyvä pitää mielessä. Ja tässäkin tapauksessa niin otettiin melko varovainen näkemys siihen, vaikka ero tavoitehinnan ja osakekurssin välillä oli melko suuri. Et periaatteessa niin kuin nykyisellä tavoitehinnalla olisi voinut jopa niin kuin ottaa sen myyssuosituksen. Mutta koska samaan aikaan nähdään, että no, ennusteissa on epävarmuutta ja mikäli yhtiö saavuttaisikin nämä nykyiset taloudelliset tavoitteet. Tässä on hyvä pitää mielessä. Meidän ennusteet on nykyisiä taloudellisia tavoitteet varovaisemmat, mutta jos sä antaisit mulle kristallipallo ja sanoisit, että yhtiö pääsee näihin, niin sehän olisi ostalappu. Et tosiaan, kun siinä on sitä eroa, niin sen takia ei haluttu ottaa tähän mitään vahvempaa näkemystä, ainakaan tuohon negatiiviseen suuntaan. Et tosiaan, mikäli yhtiö saavuttaa ne taloudelliset tavoitteet, niin nähdään, että niinku pelkästään kurssinousun myötä yhtiö voi tarjota semmoista 18% annualisoitua vuosituottoa. Ja sen lisäksi sijoittaja saisi myös osingot siihen päälle, sit kun niitä aletaan taas jakamaan. Ja mahdollisesti jotain arvoa, joka realisoituu sieltä Nordic Talk-projektista kanssa. Tuommoisen skenaarion, kun maalaa, niin tuosta saa aika houkuttelevan, tai todella houkuttelevan tarinan aikaiseksi. Mutta samaan aikaan, niin kyllähän tässä on myös se riski, että tämä kotoilu toi väliaikaista boostia, että niin kun tämä kova kilpailu, mitä nähdään, niin painaa toimijoiden kannattavuudet takaisin niin kun koronaa edeltäville tasoille. Ja siinä tapauksessa osakkeessa olisi sitten ihan selvää laskuvaraa. Et just ehdottomasti tässä vaiheessa niin halutaan yhtiöltä lisää näyttöjä siitä kyvystä kasvaa kannattavasti ennen kuin nähdään, että nämä taloudelliset tavoitteet on saavutettavissa. Kiitos Tomasko oikein paljon kaikista näistä kommenteista. Tosiaan toi seurannan aloitusraportti löytyy sieltä inderes.fi:stä, eli kannattaa se käydä lukasemassa, jos tosiaan Tulikivi sijoituskohtana kiinnostaa. Ei muuta kuin lukekaa analyysejä, tehkää hyviä osakepoimintoja ja oikein mukavaa viikonloppua.